Olen Ismo Pasanen, safariopas Lapland Safariksella. 17 vuoden kokemuksen kautta niin olen yhä vielä tässä töissä ja jatkan varmasti niin kauan kuin kroppa kestää. Saan todella paljon työstäni. Mä tykkään tuottaa oikeasti elämyksiä ja antaa ihmisille sitä, mikä mulla on niin luonteenomaista. Eli metsää ja tarinoita ja luontoelämyksiä. Olen päättänyt, että en istu toimistossa. Että se saan olla ulkoa ihmisten kanssa. Nähdä vuoden ajat, vaihtelut, pakkaset. Ja ihmiset vaihtuu ympärillä koko ajan. Mukava nähdä uusia naamoja. Et siinä on tämä kaikki muuntuvuus ja vaihtelevuus siinä tekemisessä niin on tosi antoisaa. Sieltä lähtee tietenkin se, että työyhteisö on hyvä. Eli safarilla on todella hyviä ihmisiä monesta eri maasta. Ja se on mulle semmoinen kanssa iso juttu, että aina tapaa uusia ihmisiä ja myös palaavia vanhoja ihmisiä, jotka tulee jostain uudestaan. Niin kyllä se työyhteisö on semmoinen yhteen kiteytyminen aika iso juttu. Suosittelisin Lapland Hotels kautta Safariksen työtehtäviä juurikin erilaisille ulkoilmaihmisille, ihmisille, jotka haluaa vaihtelua, uusia kokemuksia ja sellaisille, jotka viihtyy tosiaan ihmismassojen kanssa, ettei ujostele eikä pelkää ihmisiä, koska se auttaa paljon tässä työssä. Ihmisläheisille, ulkoilmaihmisille todella hyvä ja kokeilun haluisille nuorille varmasti hyvä paikka aloittaa. Että meillä on sellaisia oppaita, jotka kausiluontoisesti tekee töitä, aloittaa yleensä marraskuusta tai joulukuun alusta ja jatkaa sitten sinne huhtikuun vaihteeseen. On sitä porukkaa, mihin minäkin kuulun. Ja sitten on sitä porukkaa meillä, jotka on töissä läpi vuoden, eli tekee venesafareita, muita safareita, erilaisia kesäelämyksiä. Sama sakki on sitten vastaanottamassa tietenkin meitä, jotka tullaan sitten taas kesälaitumilta, palataan sinne. Se on se työyhteisön moniportaisuus ja tietenkin, jos puhutaan nyt siitä, mitä harvoin tulee mainittua, että myös safari-opaspuolelta siirtyy myös myynnin puoleen ja tuonne frontdeskin puoleen siirtyy ihmisiä töihin, että ne tekee safari-oppana töitä ja sitten voi siirtyä myynnin puolelle esimerkiksi. Tässä on se ison talon etu, että siellä on myös muita kuin oppaan tehtäviä. Se on jännä juttu ja tavallaan tosi positiivista kuulla, että jotkut oppaat palaa sen takia, että esimerkiksi minä olen siellä innostuneena taas uutta sesonkia vetämässä ja se on ihan huippuhieno palaute. Tuoreesta päästä, jos ajatellaan näitä hienoja kokemuksia, niin olin lähes 20 ihmisen kanssa lumikenkäilemässä ja kuinka ollakaan sillä toistametrisessä puuterilumessa ihmisillä tippuu lumikengät jalasta aika monta kertaa siinä. Ja aina kuului takaa turn around, lähinnä ottaa jollekin lumikenkää jalkaa ja tunnin toista käveltyämme, niin mä ajattelin, että no okei, no tehdään tästä jotakin. Ja kaivoin Spotifyn esiin ja pistin Bonnie Tylerin Turn Aroundit soimaan ja me nostin sen ylös, että no niin, lähdetäänpä kävelemään. Ja niin mentiin Bonnie Tylerin Turn Aroundin ja laulain. Että pienistäkin asioista joskus voi tehdä semmoisen jonkun elämyksen.